Excel. Kyllä mä sen tiedän, että sä siirsit sitä. En mä mitään oo siirtänyt. Mä näen sen koska. Siirretäänpä se nyt siihen kohtaan, missä se oli. Eikö tää ole ihan hyvä kohta? Ei. Kato nyt, ei tarvitse kun kävellä suoraan tosta noin. Niinku se. Olli, tää on ihan hyvä kohta tässä. Kattokaa nyt katsojat, helvetti. Eikö se oo ihan hieno? Ei sen tarvi nyt aina olla siinä saatana keskellä. Niin, mut kun siis... Tiedätkö miten tyhmältä se näyttää ylipäätään, että kun me tehdään tuon keskelle semmonen käytävä tätä rakennusta, että siellä toisella puolella on enemmän kuin toisella puolella. Wow. Niin, et sä miettinyt ihan loppuun asti sitä niin? Ei. Sitä paitsi se olisi ollut hyvän näköinen tossa, en mä edes kuunnellut. Huomasin sen jotenkin. En mä edes kuunnellut. Mites tossa on räjähdys? Käyttäyttää se. En mä nyt kun mä menen tekee itselleni vähän lapioita. Tai lapion. Niin saa lapiota. No kun ei mulla ole lapio. Jaa. Mä teen timanttilapio. Ette. Miksi? Siksi. Mä varastan sulta orei. No, vie vaan niitä ignoteja sieltä, ei se mua haittaa, koska ne on yhteisiä. Hehe. Täänkö mekin viivai? Onko meillä gravelia yhtään? On, mulla on vähän se. Vittu, sunkin chestit on ihan täynnä. Mä ajattelin, että ois tehnyt kato graveltien tunne sitten sisään. Mä heitän sun chesteihin vähän paskaa. Heitä vaan. TheExelillä sanon vastaan, kun pääarkkitehti tekee työtä. Sinä mukaan pääarkkitehti. Paha. Kukaan on suurimman osan rakennuksista rakentanut. Katsotaas, mitä vielä mä heittäisin tänne. Vähän siemeni. Onko sulla cobblestone yhtä? Periaatteessa voisin cobblestone koneenkin tehdä, mutta mä nyt jaksa. Otas tosta vähän leipää. Ei noin paljon. Tästä näin. No hyi toi ruman näköinen. Excel, miten sä olisit? Tiedätkö, että mulla on ihan vitusti ovi? Niin on minullakin. Anteeksi. Et saa. Koska rikot minun hienot rakennukseni, mitä minä rakennan. Aivan tii. Siihen vaan sitten koplesmemmöin. Mun loppuu kuulos nytten pikakseen. Ei pikakseen, kun akseen. Saat multa. Et sä haluu multa kirvestä? Voi mä ottaa. Otit sä? Otin. Haluut sä toisen? Ai mä ottan. On tuossa. Tää on kyllä kuluneita. Niin, tuossa on tuo toinen. Jos säkin on kulunut, niin mä heitän sen sun vittu perseeseen. Se ei oo kulunut niin paljon. No niin, hyvä. No miksi sä heitit tännekin kirveen täällä mun? En mä oo mihinkään heittänyt sun viit kirveitä. Minun kirveitäni. On täällä minun vituussani. Mä voin heittää sulle vielä lisää. Sinne meni ensimmäinen kirves. Mä heitän tähän... Tuossa on tuossa poluulla tuo kirves. Mä menen tekee lasipaneeleita. Näitä lasipaneeleita on muutenhan julmettu määrä. Mä teen 4. Mä katsoin, että mikä lammas tuolla on, mutta se olikin vene tuolla kaukana. Tuolla. Mulla on 4 lasipaneeleita. Luulis riittää. Ei riitä. Otatko tuon yhden kirveen tuosta? En, mä oon nyt toisella puolella maailmaa. Näin, mulla on vähän puuta taas. Tän. Missä täällä on muka kirves? Mä äsken heitin se sitten pois, otin se itelleni. No ota sitten itelles. Tuu mulloon, niin sä saat sen. Annas nyt. Kivat ääniefektit tuo. Kyllä. Okei, musta tuntuu, että tää 4 stackiäkään ei riitä tässä näin. Kylläpä on pilvinen päivä Minecraftissa. Aurinkokin menee pilveen. Ihan pilvessä. Axel, don't smoke weed. Every day. Hei Joppi, sä oot laittanut tämmöset hirveät lasiesteet, niin mä sen laitettuun tähän näitä puita. Ja kun saa. Ahaa, vituttaa kun sain laitettua. Ei tää mulle ne puut, se on se helpompaa. Ei, mulla ei enää oo puuta. Mistä me tehdään katto? En mä tiiä, kattomateriaali, se voi olla vaikka lasi. Mä pistän sun vähän talon viereen puita kasvamaan. Elä liian läheltä. Ai saatana, täällähän on tyhjä tila. Ui. Vähän puuta enää tarvitse. Ehkä joku, mitäs vois sanoa vaikka, ehkä 64 tohon enää tarvii. Vois vaikka toisen puutostana. On hienoa, että näitä siipanäiltä pystyy tässä vielä keräämään. Oho, miksi mä tommosen tein? No, sehän pystyy tommosenkin istuttaa. Vittu näit isoja puut on inhottava hakka. Mut sitä puuta kyllä on ihan mukavasti siellä. No, mä tipun. Taas tulossa yö. Taas. Joku oli oottanutkin sitä, että mä menisin, tai muuttaisin sinne mun Harry Potter komeroon. No mä nyt oon sitten siellä nukkumassa joka yö. Joku sai tahtonsa läpi. Excel on laittanut sille toisella tilillään kommentti. Joppi, me nukkuu sinne Harry Potter-komeero. Me kaappis. Kaappin siitä. Tiedätkö, milloin ehkä vielä rasittavampaa rakentaa, kun nuutaan aitoja? No. Lasipaneeleilla on helvetin rasittavaa. Ei ole. Okei, ehkä sä oot rasittavampi, mutta... Pitää olla. Joppi hermoraunen aina kun pelaa Exlinkaan. Totta kai. No totta kai, pikku G. Ei sillä, että kuuntelisin, mutta tulee aina mieleen, kun Junna kuunteli ihan vitusti. Joka nolottaa syvästi. Ja nyt ne on jäänyt päähän ne biiset. Kiitti vaan Joppi. No niin, tietenkin. Saiskohan näillä puumäärällä tän käytävän tehty? Joo, mä teen tuon yhden seinän tuolta vielä valmiiksi. Sitten mennään nukkumaan! Taas? No, nee. Voit sä jäädä tänne yksi kyrkäntämä, jos sä haluat. Niin jäänkin. Jos pääsen nukkumaan. Oho! Kohta saa lähdetään valmiiksi. Noniin, mulla on enää 6 puuta, niin saadaan tätä tehtyä. Laitan kunniallisesti viimeisen puun. Mä yritän. Laitan valoa. Ei mulla soihtui. Mä sanoin, ettei mulle soihtui. Siinä on sulle soihtuja, kuule. Hävitä valoa. Tulkoon valous. Miksi mä pystyn juokse? Ruokaa. Vedetään sandwich. Mä tiedän, mihin me pistetään toi leivän tekstuuri seuraavaksi. Tää mä alan varmaan tekemään tossa jossain vaiheessa. No. Tee siitä heavy sandwichi. No se vaiheessa siitä piti tulla näkkäri. No ei niin, mutta ideat muuttuu. Joppi ei. Mitä sitä hyvästä muuttamaan? Nyt on mukavasti valoa siellä. Mulla loppu soihdut. Voisin mennä kössä sut kooli. Ei oo kooli. Uuneista. Nukkumaan. Eikö sä tiedä, miten monta kertaa sä olisit kuollut, jos täällä olisi ollut PPP päällä? No hyvä. Tää taas herätään tuo servukattusta vierestä. Eikös pitkä sessio tästä tullut? Mitä? Mitenkä pistää piilotota? Eiköhän pitkä sessio tästäkin on tullut? About 37 minua nytten. Ja miksi mun kupin pohjalla on portaali? Se mua ihmetyttää aina. Siksi, koska mä laitan ne sinne aina. Niin, tommonen sininen soikeamuotoinen kuvio tuossa mun kupin pohjalla, kahvikupin pohjalla. Meet se nukkuu. Mä oon nukkumassa olleen pampusin. Et ollu kumminkaan. Taas tähän kasvoi iso puujoppi sun takia. Mä en sitä hakkaa, antaisin olla siis on hieno. No creepers. Fuuu! Onko sulla sitä gravelia? Luulet, että mä annan sulle. Häh? Kyllä, joka päivä. Niin sä sitä tarvit, ei mulla oo siellä gravelia. Mä menen opeen hakemaan. Aattelin tähän kato sillä sen polun tuonne ja kasvifarmille. Onko se on kuitenkin koplastunesta jo? You idiot. You know. Hähä, mulla on kaikki gravelit, vituttaaks? Hei, jätkeet ei unohtaa sitä toista testistä stackia gravelit. Kyllä muakin vituttas. Ei mua vituta, koska mä menen tekee sennemmin. Ahaa. Koplastunesta. Niin, tämä on loppu. Tee se kopulistunut. Ei mulla oo kopulistunut, mitä se dirtistä. Käyks? Joppi, ota toista gravelit. Se on takansa. Kuule, ikävä kyllä sanon, mutta... Tapoin lampaan. Olen kurja ihminen. Tapoin lampaan. Sain maineen Jopin perkele. En mä tiedä. En keksi sanoi. Näin lyhyessä ajassa. Voisi sitä koplistona mennä vähän hakkaamaan, jos saataisiin nyt tie loppua. Jatka käytävää eteenpäin, koska sillä onnistuu. En mä kyllä tonne alaseksi mennä, mä menen tonne toiseen kaivokseen. Täältä ne hakkaamaan vähän koplistona. Ainoa mihin tää graveli käy, niin on tien tekemisen. Mut se ei näytä meidän tekstuuripäkillä hienolta. Tarpeeksi hienolta. Kun sä katot jotain esim. Toista tekstuuripäkkiä, niin se näyttää oikeesti, että siinä on niinku kiviä, tietsä. No pitääkö mun alkaa tekemään semmosia pikselin kokoisia kiviä sitten seuraavaksi? Kyllä sinun pitää. No voi vittu. Kiva, että sanoit. Kiva, että lupaudut. Ja nyt mä yritän jotain tähän tuolla gravelilla. Kyllä mäkin voisin koittaa vetää sitä, mutta se ei siitä tuu hyvää jälkeä, joten mä annan olla. Mä vaan teen nyt ite meitä. Niitä on helpompi tehdä. Seuraavaksi me tarvitaan puuta. Ahaa, mulla on. Hyvä, mä tehdään kertaa aitoja tänne sisälle. Niin, minnes me tehdään nyt sitten tuo... Sugarcane farmi. Jonnekin sinne pitää väsästä se. Tehdäänkö silleen, että jos jokaisen farmin kohdalla mennään semmonen... Oho, miksi mä heitin tuon? Näin. Minkä kokoinen farmi tähän sugarcane farmista? No ei sugarcane farmi tarvitse olla vittu tämmönen suunnilleen, että tässä olisi niinku vettä tai jotain vettä tai jotain tämmöstä. Näin. No mä ajattelin, että mä suunnittelen sen hyvään kohtaan, eksylle, että mä vielä ala sitä rakentaa. Tiedätkö, että tommonen niinku tehdä? Mulle tuli mieleen, vaikka tää olisikin vähän tuhlailua. Excel ääriä. Niin, tähän tämmönen viereen, kun sä nyt teet vähän huonon kohtaasi mun mielestä. Kato, että tässä menis vesi ja sitten tässä sisäpuolella vaan kasvaisi. Vaikka se menee niinku vähän tuhlailu, pitää laskea YK. No se menee ihan saatanamoista tuhlausta sitten. Niin, tilan tuhlaamiseksi. Niin. Se on suoraan, että tehdään tähän yksi käytävä ja sitten toinen käytävä, jossa sitten ne sukarit kasvaa. Ei vaan. Mä ajattelin sille, että se näyttäis sinänsä ihan nätille, niin ootas hetki. No se näyttää nätiltä, mutta se on vaan tilan tuhjilausta, että me ei sitä hyödytä. Mun suunnitelma on, että jos tähän niinku tämmönen. Miksi tohon tulee läpileikkaus sitten? No joo. Ei sitä tarvii. Kun siihen periaatteessa vesi tulee kummalta. No älä sitä, no voi vittu. No tähän tulee tämmönen hieno polku ja tuonne tulee vesi. Ja sitten tähän sisäpuolelle tulee sukarit vai? No vaikka ulkopuolellekin. No joo, ihan sama. Kyllä se käy. Kerrankin edes niinku... Oot niinku yhteistyöhaluun. Katsojillehän se pitää olla silmänkarkkia tää meidän juttun. Eikö sun pitää löydä se Optifine tähän itelles? No en mä jaksanut. Mä voisin mennä hakemaan sukarit tosta samalla. Joo, tuosta tähän toiselle puolelle samanlaisen, niin se alkas niinku tuolla noin. Tuo on tähän tommosen random kaktusparmi. Tuossa on sukari. Voisin merkata nää rajat vaikka... Tee sinne pari chestiä, oot tohonko sopuu. Mä tein toiselle puolelle samanlaisen sukarfarmin, jos ei haittaa. No sen kus. Itse asiassa tähän vielä semmonen juttu, että jos tätä lyhentäis yhdelle, niin se menisi heti kiinni tähän seinään. Joo. Tähän niin. Hakkaan nuo tosta vaikka. Tai mä hakkasin jo. Voisin mennä Anitalan chase. Ei, mihin hitto sä heitit sen craftin tablen? Trolling the Excel. Trolling the Excel. Mitä mun piti tehdäkään? Ani chestejä. Chestejä ja sun piti tehdä. Mutta ihan vitusti chesti. Excel ei muista sitä. Hiljainen. Noin. Varrella virran. No. Me tarvitaan johonkin chestikäytävä, niin sanotusti. Tai mihin me laitetaan kaikki chestit. Laitetaan tähän vaan. Mut se tunne, kun kerrankin tarvitsi gravelia niin helvetisti. No eiks meillä oo ihan vittusti graveli? No on meillä, mutta siis annahan sitä... Koskaan muuten gravelia ei tarvi, mutta tällaisessa. Onko sulla sandwichia? On mulla yksi. Sändiä tarkoitin. Ai sand... Mä kuulin sandwichia. Mä sanoin, mutta mä tarkoitin sändiä. No niin. Onko sulla rautaa? Ei oo, en pidä mukana. Kiveä. No on mulla 2-2. Heitä mulla yksi tonne. Saat kaikki. Heitä se mulle, eikä mun kohdalle. Heitä mun kohdalle, eläkä mun ohi. Noin, kiitos. Tähän tulee tommonen random farmi nimeltä. Laita sitä tähän ulkopuolelle noita sukarkeineen. Excel. Pistäänkö tähän reunaan tänne? No ei oo järkeä, kun tässä on tämmönen jo. Niin joo, niin vaan tonne vaikka... Tähän voitais tehdä sitten semmonen... Millainen? No, mikä se on nyt tota vitu graveli? Niin joo, et siellä menis tommonen polku joo. Vittu, päästä mut tästä pois. Lös sinne yks. Ei mulla oo. Kaikki on sulla. Siis tonne kulmiin esimerkiksi, niin... Krassi. Dirttii siis. Niin, nimenomaan. Niinhän mä sanon. No, crash ja dirtti on eri asia. Mitäs siihen sitten tulee? Liian Excel. Tuleeko senkin chestia? Puolelle samanlainen. Mä ajattelin, jos tän... No, kun näihin väleihin pitää heittää itse asiassa. Siihen voitaisiin heittää nää crafting tabla ihan näin vuoksi. Niin. Täällä tuskin tarvii, mutta nyt mä teen tuohon toisen parin. Katsotaas. Eli me voidaan ihan hyvin vaikka siirtää kaikki nää. Et jokaisesta chestistä tulee omanlaisensa. Tiedätkö? Mä menen hakee kaktukset. Itseasiassa mulla on yksi kaktus. Onko sulla sandia? Ei oo yhtään. Mutta täältä saa sandia, kun nää hakkaa pois. Tuu sandiakin. Tää on varstava hakkaa yksin nää pois. Sori. Tuu auttaa. Enikin. Haista vittu sit. Mä kertaa suunnittelin tätä enää, niin mä voin tulla nyt tällä hetkellä. Vittu, näin. No, kohta tää on matalalla taas. Sit vois hakea kaikista chesteistä ja näistä turhat sitten. Et siirtää ne tonne chesteihin. Niin joo. Hommaa tässä vähän sandiikin samalla. Joo. Näin. Focus pumpkineita jo kasvattaa. Voi ja niitä kasvattaa. Niillä käy riviini. Helpo laittaa. Seuraavaksi viljapelto. Mä otin tähän viljapelolle tähän aitauksen, niin sinne ei sitten, jos tänne vaikka sattuu spawnaamaan joku, niin... Ei nyt tänne sitten... Tästä saadaan sitten vähän koplastona. Okei. Okay. Yö tulee taas, mutta ei me tarvita mennä nukkuun. Mitä? Yö tulee taas, mutta ei tarvitse mennä nukkuun. Mm. Jos mietit, eikö se mikä tähän tulee, niin mieti ihan vapaasti. Viljafarmi varma. Pitäisikö näinkin tehdä taas semmonen, että ne rikkoontuu itestä vaan? Pitäisikö näitä antaa vaan kasvaa? Antaa kasvaa, näyttää kato hienoa tämä hieno kasvihuone. Näin. Mä ajattelin tuosta veden... No joo, ei mitään. Ja me ei hake ei kun itseasiassa mulla on siemeniä vähän se. Ei kyllä tarpeeksi. Viljafarmille ei varmaan erikseen tarvitse tähän mitään. Aitausta vai? Mm, tuskin. Ei sinne kuitenkaan spawni ketä. Ja me hakkaa tän viljafarmin matalaks. No joo, vaikka niin. Tänne kulmaan tulee sitten joskus, jos tulee, niin tuo... Toiselle puolelle. Aika pieni viljafarmi tulee, mutta niitä on 2 kappaletta, niin se on. Niin mitä toiselle puolelle tulee sulle ja jutut kesken? Niin oli sanomassa, että toiselle puolelle tulee sitten joskus vaikka melonia, tuo sanon mikä se on. En muista sen nimeä nyt tässä häti. No kuitenkin melonia pumpkin farmi. Niin. Niin ne tulee tänne kulmiin sitten. Mitä kummalle puolelle tulee siis tää... Tämä... Viljafarmi. Viljafarmeja on nämä kaksi, mitkä tässä tuojahtuu. Ai nää. Just nää. Tää nyt on vähän tämmönen... Entäs... hienostelumalli näillä. Tääkin vai? Tähän voisi laittaa vaikka jonkun... Kun tää tarvii valoa, niin tänne pitää heittää musta lyö valoakin tänne väliin. Ja nää kaksi on sitten niitä pumpkineja, näitä. Niinkö? Mm. Tänne kyllä spawnaa mukavasti eläimiä. Varmaan. Tuskin. Voiko toi heittää se oihtuu? Voi. Eiköhän tää nyt aika hyvin valoakin jo. Jep, ja tuonne tulee sitten pumpkin farm, mutta se voi kyllä toistaiseksi laittaa viljafarmiksi vielä tuo viimeisenkin tuolta. Joo. Tai... Kattoa vailla, mutta eihän tänne mun mielestä kattoa tarvitse kyllä eriks. Ainakaan vielä. Kattoo sit jos tänne spawnii jotain. Sit sä menet vaan hakkaan ne aidat sieltä matalaks. Sieltä toisaalta. Ai meistä siellä laittaa aidat ympärille. Ei vaan siellä on aidat siellä vanhassa. Niin me hakkaan ne matalaks. Niin saadaan siitä aitoikin jos joskus tarvii. Noin. Sitten mä vielä merkkaan näitä sehteet, että mikä on mikäkin. Tää nyt voi olla vaikka viljo. Näin. Tuskin nää koskaan tulee täyteen. Niin joo. 1.9 se on semmonenkin mukava puoli, että sillä pystyy näillä aidoilla niin rakentamaan niinku normiblokeilla. Mhm. Tää voi olla sugarkana ja kaktus. Me haken ne, jos sulla on chesteissä jotain kaktuksia tai sugarkana, niin tuu hake tänne, tai tuu viemään tänne. Joo. Mä oon nyt täällä meidän hakkaan näitä aitoja tästä alas tästä pikkufarmilta. Noin. Kattoo mitä noilla muille chesteille tulee, ihan hyvä, että noita on periaatteessa ylimääräisiäkin sitten. Noit chestejä. Mä käyn kattoo sun chestit nyt, täällä on ainakin kaktuksia ja viljaa ja... Siemeniäkin löytyy. Varustovetoilta kohta kuuluu J0P blow up. Riippuu missä sä oot. Farmilla. Aa, tuolla farmilla. Missä ne siemenet tossa? Sitten se on nää viljatkin, noin. Kaktu. Tähän sun talo ja tuo meidän päätalon viereen, niin vois rakentaa jotain muuta. Mm. Pitäisikö tälle tehdä hiekallekin omalla chesti? No jaa, ei tarvi. Eikö halua, että kaittais tuo alas tuo... sieni. Heitäpä se alas sieltä, niin mä tuun kohta. Tänne heti kaksi kasvanut vähän. Pitäisikö tohon muuten heittää tohon veteen släbejä, ettei ne tipu katon veteen? Tiedätkö? Nää kaikki nää... Voishan se heittää. Niin ei ainakaan sit tarjoa ainakaan... Ja sit täis laittaa niinku silleen, et siinä ois niinku kaksi. Tai laittaa suoraan niinku blokiin siihen päälle. Niin siihen voi laittaa soidun siihen blokin päälle. No mä alan nyt laittele tänne näitä släbejä. Oho. Ei vois kulmiin jättää niinku tommosen kaksi släpiä. Ei voi kato lyö valot niihin. You have no asia here. Näihin kulmiin vai? No niihinkin pakka. No me hoitaa toiseen alas tuolta takaa. Nyt sit tuli vähän virtaava vesi, se pitää fiksaa. Mulla vaan loppuu slabit kesken tässä hommassa. No sit pitää aina hakee lisää joskus. Periaatteessa Se riittää, että kun sä nyt saat vaikka kaataan sun karkein jutun tollaseksi. Täällä on pari creeperi. Kuolkaa! Kuolema! Oi hitsi, mistä mä sen hakkasin. Eikö sä kattoo sieltä lasikuvun takaa on jopi tapaa creepereitä? Missä on creepereitä? Tuolla on ainakin yksi, mutta sä et mennyt niitä hakkaamaan. Missä? Lasikopin takana, tuolla se tutki. Hitsi mä luulen, että mä löin ohi. Joo, mä nyt teen tätä, jatkan tätä näin tekemistä. Suomeksi. 2 aimbottia meidän lasitalon vieressä. Miten tää mukaan osuut? Mä täällä tulee jo aamu. Ujui, aina se tippuu farmiin. Mä ajattelin, jos siihenkin väliin lyöt ja... Joo, hyvä Excel. Moi Mr. Creeper, tulut saa harrapaas. Kato just riitti. Tän aiku riittää. Just riitti tolleen tason nätisti. Sekin on sitten valmis, ei siitä tarvitse alkaa miettiä. Aina mitä puuttuu on soihdut. Noin. Sitten vielä tuonne yksi soihtu. Onko täällä vielä creepereitä? Tuolla on yksi kiva creeperi. Ois kiva nähdä miltä tuo näyttää yöllä, mutta niin näkisin, että onko siellä tarpeeksi valo. Eikä se ois ollut tässä näin. Joo! Taisi olla. Saatiin tommonen hieno vitun iso farmi tonne tehtyä. Kyllä toi näyttää ihan nätiltä kieltä. Tänne näin siellä. Saatiin ainakin toiset tyhjät, sinne voidaan keksiä jotain rakennelmaa. Näin. No reunat pitää joskus muuttaa tuolla. Aikäs. Ai, nyt on hyvä rentoutu. Jep, se on morjesta, moi. Moikka.